Okei, ja nyt on lavalla pahan näköistä ryhmää. Ja sitä ryhmää johtaa Knucklebone Noska. Tervetuloa. He's coming to town. Who's that? You know it's Sepiko. And he ain't looking for trouble. Well, they call him Sepiko. He's coming to plenty of town. Well, they call him Sepiko. Oh, the big man's coming to plenty of town. If you don't like his music, he must just sit around and play some. Sepiko. Seuraavaksi soitetaan Herra Kumpulaisen tuotantoa Köyhät kyykkyyn. Onks tää muuten rikkaita vai köyhä? Onks tää lisää semiporukkaa? Semiporukkaa. Thank you.
myös! Ei tää voi imeä mun karstaista tynkää! I got money fuckers! Kun kulkee aiesi ja katujaan, on tähän aikaan.
Sinulla on 25 vuotta uraa takana ja ainakin saman verran vielä edessä, me uskomme näin. Otetaan sieltä käsille, tässä kohtaa se kyllä. Se on helvetti varma, kun näin toi pitkään uraa pystyy edes uskaltaa miettiä. Ehkä mäkin joskus. Tietäisitte mitä tänään koko homman, niin kuin, miten se niin kiteytyy tähän juttuun? Armotonta menoa. Thank you.
Kiitos, kiitos. Natoba on Oskar featuring Tommi Läntinen. Kova ryhmä oli takana. Täällä muuten lavan edessä aivan setin vieressä.